olitte. 1-0 maali syntyi toisessa erässä ja maalin tekijänä Mikka Salomäki Joel Armian syötöstä tähän tapaan, kun toista erää oli pelattu 1-21. Armia siis tänään ehdottomasti yksi ottelun hahmoista, 2 maalia ja 1 maali syöttö. 1-1 tasoitusmaali tuli kolmannen erän alkuun. Vain 19 sekuntia oli pelattu, kun Brandon Zad ohi Emerson Etemin ja Charlie Coylin syötöistä lukemat 1-1. Tämän jälkeen alkoi kuitenkin tapahtua. Suomi iski vajaassa minuutissa 2 maalia. Joel Armia 2-1. Markus Granlundin ja Rasmus Ristolaisen syötöistä. Vain 0,5 minuuttia edellisestä maalista asialla oli sitten Granlund hieman onnekkaastikin. Jani Hakanpää ja Teemu Pulkkinen syöttäjät tähän maaliin. 3-1 johtomaali. Ajassa 56-27 syntyi sitten loppulukemat. Ja maalintekijänä oli Joel Armia. Kaksikko Donskoi Armia riisti kiekon USA:n alueella. Tässä. Ja sen jälkeen apuun tulee Donskoi Armia maalille sinne. Ja Donskoilta nätti rysty lätty. Ja Armia ujuttaa kiekon. Ja näillä lukemilla 4-1 Suomi ottaa turnauksen avausvoiton USA:ta vastaan.